today, obviously very happy to come away with 1 point. Eighth was the better team. First half, they dominated the game. We were spent most of the first 45 just defending. They had dangerous free kicks, dangerous chances. And coming off half time, it was good to be 0-0. Our team defended well in that respect. We didn't get our own game going at all. We couldn't create nothing first 45. Second half, of course, a little bit wind behind us. I think we took a bit the game to eighth as well. It was quite equal second half. Both teams had 2 to 3 chances. Our changes made a big difference. I think the 3 substitutes that went in gave us a little bit more power in our forward play. The Kaufman's goal, unbelievable. No chance. Fantastic goal. Was it your goal? Sorry, my mistake. I thought it was Kaufman. Sorry, my mistake. But fantastic goal. Leading 1-0. Of course, it's difficult to get back into the game. Eighth is 2 or 3 more dangerous chances to kill us off with a second goal. But fortunately for us, they didn't. And I think we had a couple of dangerous moments ourselves. Before we equalised in the last minute, we had a couple of other moments. But just very satisfied to come away with 1 point today. Eighth deserved, to be honest, in my opinion, the 3 points. But football's in 90 minutes and we scored in the 89th. And that's very satisfying. 2 away games and 4 points from the first 2 games. Lauri, voilà. Joo, vähän niin kuin samoin linjoilla, että niin kuin se asia on ihan tyytyväinen, niin kuin tuossa nopeasti opiskelijattiin, että me ollaan aika sitkeä jengi, että me uskottiin siellä loppuun asti, että kyllä pelattu parasta peliä, niin kuin mitä vähintään niin kuin piste kaivetaan mukaamme, ja jatket teki se sitten lopussa sen maalin, että me puolustetaan hyvin tällä hetkellä, niin kuin nytkin, että jätket niin kuin jaksaa rastaa ja peittää laukauksia ja olla vähän ehkä ekan puolella, ei ollut ihan niin tiiviin kuin mä olisin toivonut, että vähän jäi väleen, vähän ehkä roikutti, se on vähän nostaa linjaa, niin kuin puskee niin vähän pois meidän maalista enemmän. Nyt toi palollisia peliä taas sitten, että me ei pelattu missään tapauksessa mun mielestä edes lähellekään edes OK, olettiin aika heikosti, että pallo tarttui jalkoihin ja syötöt ei ole niin kuin montaa syöttöä saatu peräkkäin varsinkin ekalla puolella ja ei nyt sitten alkaa ihan mitään jääteviä, mutta tänään oli tämmöinen päivä ja me kuitenkin laitettiin se piste, että se osoittaa, että me niin on tuossa semmoinen jengi nyt kasas ja pelataan joukkueen ja meillä on tosi hyvä henki, niin vähän varmaankin peräytettiin se piste vielä ja mennään sen kanssa tyytyväisen sitten kotiin. Jens Vosluu. Joo. 90 minuter spelade vi precis som vi ska. En halv minut så fattade vi några väldigt dåliga beslut. Flera i rad som leder till det här målet. Och på grund av det så slutar den här matchen 1-1. Precis som John säger, vi borde ju ha döda matchen och gjort 2-0. Det var helt klart. Väldigt nöjd med mitt lag överhuvudtaget. Vi spelar precis som vi ska spela, aggressivt och rörligt. Vi visste att det skulle vara svårt att skapa många målchanser mot Jats som försvarar ganska disciplinerat och bra. Vi skapar tillräckligt för att vinna matchen. Vi lärde oss en hård läxa idag vad det betyder att göra misstag i den boxen på den här nivån. Juuso, ole hyvä. Joo, no siinä oli mun mielestä kaikki meidän peli, niin kuin, mitä lähdettiinkin hakemaan. Ainoa tulos oli se pettymys, mutta olisi pitänyt tappaa se peli aikaisemmin. Siinä oli vähän pari paikkaa, mistä olisi sitten tai ekalla puolella jo. Niin monta mahdollisuutta saatiin, että olisi pitänyt tehdä toi tarvittavat maalit. Ja kyllä mä ihan tyytyväinen siihen loppuunkin oli, että millainen puoli ei ollut oikein. Mitä hätää ollut sen lopussa, vaikka Jatsi vähän yritti saada sinne painetta, mutta sitten yksi pieni virhe, niin tällä tavalla siitä rankasta. Mutta aika kyllä mä tyytyväinen meidän peliin ja peli-ilmeeseen ja muutenkin oltiin se dominoiva joukkue kentällä eteenpäin. Okei, kiitos. Thank you. Pressa was so good. John, what do you think about your start of the series? 2 matches, 4 points.
Well, of course, we've got to be very happy. I mean, two very tough games away to get 4 points. It's a great start. You've been here in Ekenäs, played a few times with Sauva before. How difficult do you think this deal is to... I thought we were going to end up with the same points as we do with Sauva, zero. Yeah. We got one today. But, no, I think today Eif was totally better team throughout. But I would say there were moments in the second half that was quite even periods, but goal chances, they had clearer chances. And there will be games like this for every team in the season, you know. Sometimes you're under the pressure, sometimes you're over the other team and you create and win, and then you lose the last minute, you lose the points. Are you surprised that Eif was so good today? No. I know Eif well, and it's a very good team, and I think any team coming here is going to have a hard time to get 3 points, or 1 point even. That's why I'm happy with 1 point today, especially the way the game went. Disappointed with the way we played our own football, very disappointed with the first 45 minutes. We've got to get better from certain players, three or four players. Our forward players have to show more, have to do a lot better. Take the pressure off us and get the ball more in the opponent's half and around the box. They have to take more responsibility and show better in that respect. But like Lauri said, the whole team defending, it's been a positive point from the whole from January to this point. Everybody's working for each other, and this is a good reason why we got 1 point today, I think. Lauri, aika paljon erikoistilanteet siinä varsinkin ensimmäisellä jaksolla, niin se maalivahti silmin näytti, miten te hoiditte niitä. Kyllä mun mielestä boksattiin tänäänkin hyvin. Totta kai kun tulee monta putkea, niin keskittyminen vaan niin pitää pystyä. On otettu vastaan ehkä vähän tota niinku hapoilla, mutta vähän niinku sillä, että tietysti koko ajan otetaan vastaan monta kulmaa peräkkäin, niin se ajatus voi karata, mutta se pysyy koko ajan niinku fokus siinä, että mä hoidan tonne ja mä hoidan tonne ja tää on mun alue, tää on nyt kaikki. Mun mielestä me kaarattiin ne hyvin, me niinku saatiin organisoitua hyvin ja tota oltiin vahvoja ja tietysti järkeviä. Mun mielestä puolustettiin ne. Voi sanoa erittäin hyvin, koska niistä maaleja niin monta niitä oli. Mitä te jäitte kaipaamaan teidän erikoistilanteessa? No kyllä mä tiesin, että jaksi aika tosi pitkät topparit ja paljon kokeneita pelaajakin siinä. Että olisi maailman aika vaikea tehdä erikoistilanteista maaleja. Ehkä sitten se tappajan leininki siinä boksissa, että pitää vaan päästä etupuolelle ja väkisin tehdä se maali. Tänään ei onnistuttu. Viime viikolla onnistuttiin. Mitä lisättävä, että ne on pienestäkin ne rikostilanteet, että vähän tarvitsisi kovempaa mennä niihin ykköspalloihin. Ei, se on pienestäkin, että viime viikolla tosiaan tehtiin ja nyt ei osu. Joku saattaa ihmetellä, miksi Juuso lähdettiin pois teidän palkinnon. Rupesi varmaan jalka painaa ja pyysi te. Keskiviikkona on taas peli. Viime viikolla 90 minuuttia. Vähän painaa. Onko Lauri joku pelaaja, oliko etukäteen, josta sä näit jo painajaisiksi tänne tullut? En mä näistä painajaisista. Mä tulin ihan niin kuin peleihin, niin totta kai varsinkin hyvä starttikauteen. Niin, itse tulen tämän vitsiluottamusta ihan niin kuin varmaan siitä, että me korvistet tulevat hakemaan ja joskus se pallo on näin, että nyt ollaan tyytyväisiä yhteen. Ja, ehkä se on niin pelaaja, mutta ei muuta ainakaan mielestäni niistä paineista ikäisesti. Onko tässä sarjassa joku semmoinen pelaaja? Ei varmaan tässä maailmassa. Jens, tulee enää Samsa. No, Baat, Luoreborja, Borjan ja Triskaliite, niin tuosta hallia, se on vituu varmaan päällä nää on. Joo, Tvoni ja Division 1 debutantta på planen här. Iomme ja Lindqvist och Roivan ja Komi. No Klara, se hitsat nästa. No, Viljan spelar. Just det, som helst med nevista ja sitten den här frågan om det här. Askel, se. Byta med Vili, kun ero bra också. Vi var i balans. Balansella tiden. Sista tiden hade hon ändå svårt att komma in i vår box.
förutom den här sista, sista insatsen där för målet. Det är så. Kuus, onko sinä kuinka tyytyväinen omaan aloitukseen tälle kauteen? Vaasan IFK vastaa, hyvä peli tänään, hyvä peli nyt tuntuu. Joo, kyllä, ihan olen tyytyväinen, että tota, hyvin on omalla kohdalla sarja alkanut, että silleen kuodollakin, että tehoja kanssa ja tuommoista, mutta vielä kun noita pisteitä vähän enemmän saataisiin, niin se tuntuisi vielä paremmalta. Kyllä meidän pelikin ihan hyvin, hyvin kulkee tällä hetkellä, kyllä mä uskon, että kyllä pisteitäkin tulee, jos me pystytään vaan tällä pelaamaan. Tuntuuko siltä, että ei pitäisi olla 6 pistettä tällä hetkellä, eikä 2? No, miten nyt vastaa tuohon kysymykseen? Kukaan ei varmaan sanoisi, että se olisi väärin ehkä tuollin kätkään. Oli se mun mielestä ihan ansaittu, mutta tämä on jalkapallo, se tiedetään. Ja ehkä me sitten voitetaan joskus se peli, minkä me ei ansaittu voittaakaan. Otetaan ne rumat 3 pisteet jossain muualla toinen päivä. John has to ask you, last, towards the end of the game, last 10-15 minutes, did you feel like you had a chance to get something that you... You've always got a chance. Yeah. Remember Bill Shankly, there's 90 minutes or more in a game. No, all right, I forgot about you. Yeah. For a minute. No, but of course, I think the changes made a big difference for us. Yeah. When we put Pierre in at 45 and then we put Grabor 60 and even Vate, the young 18-year-old lad, going in. And then in the last 5 minutes we even put the stopper. It's a handy little tactic to have to put a 2 meter tall stopper in, and as ugly as it might look at times, sometimes the direct route causes problems for the other team because they know it's coming, but it's not every time you can do anything. Like he said before, simple one mistake and it's cost the 3 points for them. Sitten Jens vielä, nämä 2 ekaa peliä, pelillisesti homma toimii vai kaipaatko vielä jotain? No kyllä me voidaan varmaan hiota vielä asioita. Että ehkä tänään kaipaisin, sanotaanko se viimeinen syöttö olisi voinut olla parempi pari kertaa siinä, kun oltiin boksin lähellä. Siinä oli 3-4 kertaa päätöksen, ettei koko voitettiin hyökkäyspuoliskolla palloa, että siinä oli hyvä riisto, mutta ei ihan päästy niin kuin maalipaikoille asti, mikä olisi ehkä pitänyt päästä. Tämmöisiä pieniä juttuja, että voidaan parantaa, mutta kyllä mä ihan pakko olla tähän peliin nyt ihan tyytyväinen. Että sehän kaikki tässä huoneessa tietää, että tämä peli on saittiin voittaa hyvällä pelillä. Mutta kyllä me lähdetään nyt vaan Jyväskylän voittamaan, että mitään muuta omalla pelillä. Kuten hän starttevari Denson de Venta ja mennä sinne Sperlessi pohjeen, että on samana saakka. Joo, on Bortset von den första halvtimmen mot Vasa i FK. Så är det på vår egen nivå. Kan vi ännu finslig på detaljer så kan det bli bättre. Men andra lag är ju också bättre. Kan man tänka sig så.